Mun nimi on Pilvi Vesala ja työskentelen Nornickel Harjavallassa prosessinhoitajana liuottamolla. Mä oon ollut 9 vuotta turvallisuusalalla töissä ja sitten vaihdoin ammattia ja aloin opiskelemaan prosessiteollisuuden perustutkintoa. Opiskeluihin liittyviä työharjoitteluita ja kesätöitä tein täällä Nornickel Harjavallassa ja sitä kautta pääsin 2015 alkaneeseen oppisopimusryhmään. Prosessihoitaja hoitaa hyvin paljon näyttöpäätteiden kautta prosessia ja sitten kuitenkin korjaa niitä epäkohtia. Esimerkiksi jos joku linja menee tukkoon, niin sitten jalkaudutaan kentälle ja mennään availemaan, niin sanotusti puulataan linjoja esimerkiksi. Prosessihoitajatyö on aika vaihtelevaa, että jos tykkää semmosesta, että joka päivä on erilainen, niin sopii vallan mainiosti. Meillä on yhteensä 6 henkeä vuorossa töissä, niin tulee sitä yhteisöllisyyttä sitä kautta. Eli koulutus antoi hyvät perustiedot pärjätä tässä työssä, mutta lopullinen se prosessin oppiminen on aina työpaikkakohtaista. Kaikilla on eri prosessit eri tehtailla. Et silloin kun mä oon aloittanut täällä töissä, niin mulle tuli vähän yllätyksenä ehkä tehdasympäristö. Se ei ole mikään puhdas toimisto. Ja kentällä on isoja venttiileitä, siellä tarvitaan voimaa ja toisaalta voidaan tarvita myös näppäryyttä. Et siitä on kyllä hyötyä, että pitää itsestään sitten huolta myös.